Hei, tervetuloa mun YouTube-kanavaan Aismane Top. Ja tänään mä esittelen teille tämmösiä erilaisia herkkuja, tämmösiä special herkkuja. Ja muistakaa tilaa mun kanavaa, muistakaa tykkää tästä videosta ja toivottavasti te pidätte tästä. Mä arvioin 1-5, joten katsotaan miten tää tulee päättymään. Elikkäs nää on ostettu Madridista nää herkut ja nyt mä esittelen teille ensimmäisen tämmösen. Tätä mä oon joskus maistanut, joskus pienenä, mutta siitä on aikaa. Mut nää on tosi hyviä, katsotaan miten tää menee. Eli tää pitää upsista keikkaa näin, se oli hienosti ja sitten otetaan tää pois. Ja sit sä laitat tämmöstä pahnaa tai mitä tää on. Niin sit pidät tolleen ja aina pienenä niin tälleen mä teen. Wow, tää on oikeesti hyvää. Mä annan tälle 3. Elikkäs nyt mä esittelen teille toisen ja se on tämmönen blueberry. Elikkäs niinku mustikkaa makuu. Katsotaan, tää pitäis tälleen sumuttaneen. Tää mä annan 2, koska tää ei ollut ihan niinku, ei ihan putkeen mennyt. Mutta tää on oikeesti, tää on ihan tämmönen kiva. Noniin, nyt on 3, eli tämmönen Source Watermelon Chew Bar. Elikkäs niinku tämmönen vesimelonin makuinen, niinku näette. Nyt te avataan tämä näin. Onni. Sitten vaan kunnolla vedetään. Nyt tää on kova. Tämä on semmoisen hedelmämäisen vesimelonin. No niin, nyt mä esitän teille 4. tuotteen, eli tämmönen Donut Choco Cream. Katsotaan. Sitten on tämmöisessä pienessä pussissa. Sitten avataan ja sitten tämmöstä pikku donitsi, suklaadonitsi varmaan. Tää on oikeesti tosi hyvä. Tälle mä annan 4,5. Tää on oikeesti tosi hyvä. Noniin, nyt mä näytän teille 5. tuotteen tämmönen Takis Fuego. Avataan. Ja maistetaan 1. Tää maku vaihtuu monesti. Niin. Ensiksi tää oli paha, nyt yhtäkkiä tää maistuu hyvältä. Mutta mä annan tälle 1,5. Mä en oo Takiksen ystäviä. No niin, 6. tuote, eli tämmönen Poki Milky Matcha. Tää näyttää tosi jännä. Sitten se tulee tämmöisessä pienessä pussissa. No niin, saatiin avattua. Oho. Yritetään ottaa semmoinen. Herre. No. Laitetaan tuon. Tässä on. Tässä on. Ja nyt maistetaan. Wow, siis nää on oikeesti tosi hyviä. Näille mä annan 4,5. Nää on oikeesti hyviä. Yhtä hyviä kuin nää donitsit, niin nää on oikeesti tosi hyviä. Näitä kannattaa maistaa ehdottomasti. Elikkäs meidän viimeinen tuote on tämmönen kakao mochi, joten maistetaan. On tämmösessä. Niin, tulepas sieltä, no niin. On tämmösessä, niin näitä on 4 kappaletta yhdessä pussissa, niin kuin näette. Ja sitten avataan ja maistetaan. Miltäköhän tää maistuu? Näitä on vähän vaikeampi avaa. No sain vihdoinkin avattua. No tälleen näin. Ja tässä on tämmönen. Mä en tiedä mikä se on, mutta otetaan tosta kiinni ja Okei. Tää ei oo niinku mun tyyppiä. Mä en tykkää tästä, mutta mä uskon, että monet tykkäis. Koska nää on tämmösiä tosi pehmeitä
niinku sulaa oikein suussa. Mä annan tälle 2. Ja viimeisenä tämmönen special candy popcorn. Ja tätä mä oon odottanut niinku, että mä voisin maistaa tätä, koska tällaista mä en oo nähnyt niinku missään muualla. Niin maistetaan. Näyttää tämmösen. Madridista löytyy tämmönen, niin tosi hyvä. Mä annan tälle 5. Oikeesti tosi hyvä. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Muista tykkää tästä videosta, muista painaa sitä tilausnappia ja kertokaa kommenteissa millaisia kontenttia tai videoita te haluaisitte jatkossa. Se on Ice Mane out!